Vetikö joku pitkäks nyt? Olihan ja kolmanneksi tuli tänään Santeri Johansson. Jee! Oi, oi! Avaa pullo voittaja varten valmiin tälle puolelle. Yes. Ja toiseksi tuli tänään Sami Suuronen. Hyvää! Wow. Ja voittona jo tänään Steve Johnson. Hyvää Steve! Good job. Hamilton. Yes. Yeah. Far out. Right. Hey, look at Woo! Yes. Run it back. That was Lewis Hamilton. Great. Aina joku liikkuu. Who was driving the wrong way, Santeri? Huh? Who was driving the wrong way? Wrong way? Yeah? Steve! What the fuck? Why are you trying to cut? No, Santeri spun. And I thought we had to stop. So I just sort of went off the track and then I see that Sammy was behind me. Did you go behind me? Yeah. I was just following you. I was thinking, fuck, what do we do now? Because he spun. I wasn't sure what to do. Yeah, we know now. Steve said he's gonna win. Kosti sai aika hyvän lähdön siinä ekassa lähdössä. Ei kun siis Santeri. Sai tosi hyvän lähdön siinä aluksi. Now this is a bad one for Facebook. Ei voi. No vittu, sit se on vähän kakkosella. That was for you, Mr. Hamilton. Yeah, right. Suti ihan hirveästi. I wasn't expecting the champagne thing. No, cool. Lähdetkö tällaiseen laajassa? Ei, kun mä lähdin keskeltä. Laajassa on jollain sutiin. No, Santerilla. Oh, yeah. Vittu, missä se kakkosvaihtoehto, kun me lähdettiin. Ja mä nyt kakkonin siellä, sen takia mä jäin tuohon. Jännitystä. Mä taas missä niin, mutta eka lähtee, on lähti ihan vitu hyvin. Mä en saanut kakkosilla millään, mä en ruut. I thought I was gonna crash. No, I'm gonna crash. No, me too. Yeah, fuck. Mitä oliko joku sen B-finaali kierroksen joku selostaja tällä. First and second. Second. Because that's what I done. But I was thinking of starting in second gear. But yeah, you should do that. I was thinking the same fucking thing. I was gonna try it here, but what better? Are you first?